Tervehdys ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Tällä kertaa arvioidaan Nordtent Gamme 4. Eli tutustutaan tämmöiseen norjalaiseen 4 vuoden ajan myrskykupoli kuuma telttaan. Tämä video on tehty yhteistyössä mökkimies.comin kanssa. Katsotaan, mitä tämä Nordtent Gamme 4 pakkauspussi pitää sisällään, tai paketti ylipäätänsä. Se on aika tämmöisessä reilun kokoisessa pakkauspussissa. Tänne ei mikään vaikeus sitä telttaa pakata, plus että täällä on vielä tämä maavaate sisällä. Eli tänne mahtuu hyvin, hyvin koko teltta kaikkine varusteineen. Plus että tähän päälle saa vielä näillä strapseilla sitten lisää kamaa, jos haluaa. Avataan vetoketju sieltä. Eli täällä on tämä maavaate, mikä tilasin tähän mukana. Tämmössä pienessä pussissa. Sekin tosin tilava. Eli ei pitäisi olla vaikeuksia pakata tuota takaisin sinne. Täällä on tietysti tämä varsinainen teltta. Otetaan se pois tuosta. Telttakangas. Ja sitten itse asiassa laitetaan se takaisin tuohon, koska täällä sisällä on sitten tässä on tämä teltan saumojen tiivistysaine, tämmöinen siltäkin silikooni saumausaine. Menin tilaamaan tämmöisen, koska luulin, että sitä ei tule tässä mukana, mutta tulee, kun avaa tämän telttakankaan, niin se on siellä. Ja sitten siellä tulee tuommoista pientä paikkakangaspalaa mukana. Ja täällä on sitten telttakaaret tässä pussissa. Ja se on siis täällä sisällä. Kannattaa ehkä pakata samalla tavalla nää, niin mahtuu sitten tuonne pussiin, vaikka se tilava onkin. Semmoset. Ja sitten vielä täältä löytyy maakiilat. Näitä on reippahasti täällä. Mä laitan tuohon videoon vielä sitten, että paljon näitä on täällä sisällä ja kaaren kappalemäärät myös. Ja vähän teltaspeksejä muutenkin. Tää painaa reipas 5 kiloa. Tei mikään maailman kevyin teltta, mutta 4 vuoden ajan teltta ja sitten painoa voi jakaa, kun jos vaikka kaverin kanssa lähtee, niin nää kaverille ja sulle sitten tämä ja muuta tilpehööriä. Siinäpä tämän pakkauksen sisältö. Mennään sitten katselemaan sitä pystytystä seuraavaksi. Okei, aloitellaan teltan pystytystä ja aloitellaan sillä tavalla, että levitetään toi telttakangas ja sitten pistetään nuo kepit kokoon ja siitä sitten teltta pystyy.
Jes. Se on siinä. Teltta on pystyssä. Siinä on aika paljon klipsejä ja kaikenlaista laitettavaa, mutta suht helppo. Siis tää oli ensimmäinen kerta, kun meikäläinen tän pystytti. Ja suhteellisen helposti pystyi pähkäilemään. Ja katselin tuosta kamerasta äsken, niin vartti, 15 minuuttia, pikkasen reilut. Ja tosiaan ensimmäistä kertaa pystyttämässä, niin joissain kohti meni vähän pähkäilyksi ehkä pikkasen, mutta tämä on suht helppo. Tässä on siis 3 mustaa kaarta, 2 punaista kaarta. Mustat kaaret menee näiden kujien läpi täällä. Ja sitten punaiset kaaret menee tässä ulkopuolella tämmöisten klipsien avulla. Ja pakkauksessa tulee sekä punainen että musta tämmöinen varaosa näihin alumiinikaariin, jos menee sitten rikki. Kiertääs vähän katsomassa tätä telttaa. Eli täällähän on tämmöiset lumiliepeet, kun tää on 4 vuoden ajan teltta, niin nää saa vedettyä tänne ulos. Ja niitten päälle sitten kasattua vaikkapa lunta. Ja täältä löytyy nää tämmöiset kupit, missä on, mikä niin, siis nää telttakaaren päät tulee. Ja näitä pystyy sitten säätämään vielä tästä niinku kireemmälle monesta eri suunnasta. Ja sinänsä helppo, kun on väri koodattu, niin elikkä musta telttakeppi menee mustaan ja sitten punainen punaiseen. Ja sitten nämä tulee tämmöisellä muoviklipseillä kiinnitetään noin aukeaa. Ja noin menee kiinni. Sitten täällä on näitä nartsoja, jolla saa sitten ylimääräistä tuulen kestävyyttä vielä tälle teltalle. Ja näitä löytyy täältä yllin kyllin. Nämä on heijastavaa tota narua ja sitten siinä on vielä tommonen lenkki, mihinkä sen saa sitten kiinni, kun ei tarvitse ja haluaa pakata teltan. Kiertääs vielä ympäri. Eli tässähän on 2 ovea vastakkaisella puolilla ja kesällä saa varmaan hyvän vedon tuohon sitten aikaiseksi, jos tulee kauhean kuuma. Okei, katsotaan tää oviaukko, eli se aukee täältä. Noin. Ja siellä on hyttysverkkoja. Oviaukon saa jepsuteltua täältä. Kiinnitettyä noin pois tieltä. Se on näppärä sitten hyttysverkko tietysti. Samalla tavalla sen vois voinut kieputella tänne samaan rullaan, mutta vedetään se tosta syrjään. Noin. Varsin tilava oviaukko. Sitten kun tää on 4 vuoden ajan teltta, niin tässä on mahdollisuus käyttää myös kaminaa. Silloin tää aukastaan. Noin. Ja siinä on sitten piipun paikka tässä. Riippuen piipun paksuudesta, niin tätähän voi leventää leikkaamalla vähän täältä tätä tähtikuvioa avarammaksi. Sitten jos piippua tietenkään käytetään, niin tää pistetään tähän paikoilleen. Näin. Ja sitten täällä on vielä tämmöiset tuuletusräppänät, jotka saa täältä auki. Joutuu vähän venyttää ja nää saa sitten vielä tämmöisellä tuilla pidettyä ylhäällä. No, siinä on tämmönen velcro, joka kiinnittyy tonne. Noin. Sieltä sitten ilma ja kosteus tuulettuu ulos. Varsinkin kesällä hyvä,
hyvä ominaisuus. Ja myös täältä alhaalta löytyy tällaisia tuuletusaukkoja, jotka saa sitten avattua samalla tavalla kuin tuolla ylhäällä, niin auki. Ehkä täältä ulkopuolelta vielä näistä kaarista, niin tässäkin kolme kaarta risteytyy, niin sen saa tuollaisella velcro-teipillä sitten niputettu yhteen. Ja sitten on vielä täällä näissä risteyksissä on tämmöiset karabiinihaat, tuollaiset klipsit. Niin lisää sitä tuulen kestävyyttä vielä, ei tutise tuulessa niin sanotusti. Käydään katsoa vielä tuolla sisällä, miltä siellä näyttää. Elikkäs täällä on kans tämmöiset sisälle tulevat liepeet. Ja sitten täällä on näitä sisäteltan kiinnitysklipsejä. Ja tuolla on, tuonne saa sitten maavaatteen kiinni. Tuolla on noita klipsejä tuolla kulmissa. Ja tuolla näkyy noin pari tuuletusräppänää, jotka on tässä niin sanotusti teltan etuosassa, missä on piipunreikäkin, eli kamina tulisi sitten tähän eteen. Ja täällä ylhäällä on sitten vielä tuuletusräppänöitä ja hyttysverkolla tietysti. Sehän mikä tässä kupoliteltassa on hyvä etu tuommoiseen vaikka tiipimalliseen, niin tässä ei ole keskisalkoa vielä tilaa. Ja sitten nämä seinät on suhteellisen pystysuorat, eli sisätila on huomattavasti enemmän kaikenlaiseen puuhasteluun ja nukkumiseen ja muuhun. Ja nämä telttanumerothan menee sillä tavalla, eli tämä Gamme 4 on pienin, periaatteessa neljälle hengelle, mutta 2 tai 3 menee hyvin varusteineen. Sitten on Gamme 6, periaatteessa 6 hengelle, mutta varmaan 4-5. Ja sitten nyt Nordent on just julkaissut Gammen 8, eli varmaan periaatteessa 8 hengelle, mutta sitten käytännössä 6-7. Tämä telttakangas itsessä on Ripstop Silnailonia 40D 260T, jos se nyt jollekin jotain kertoo. Sitten nämä kaikki liitoskohdat ja nämä tämmöiset, missä on kiinnikkeitä, näitä nämä telttakeppikujat, niin ne on sitten tuommoista vahvistettua kangasta, eli dyneemaa, joka on tosi, tosi kestävää. Eli kyseessä on kyllä todella laadukas teltta, ja se oikein huokuu tästä, kun tätä on tässä nyt tässä tutkinut ja kasaillut. Ja vetoketjut on YKK-vetoketjuja, eli nekin on laadukkaita. Kurkataan täältä mökkimies.com-sivulta tämän teltan tarkempia speksejä. Eli tämän sisäkorkeus maksimillaan 160 senttiä, eli tässä kohtaa, missä mä istun, niin 160 senttiä korkea. Mä oon 177, pikkasen joutuu kökkimään, mutta esimerkiksi vaatteiden vaihto onnistuu täällä huomattavasti kivemmin kuin jossain tunneliteltassa. 315 senttiä halkasia, eli varsin hyvä. Ja sitten paino 5,8 kiloa kaikkien noiden varusteiden kanssa. Ei siis mikään ultrakevyt teltta missään nimessä, mutta esimerkiksi perheretkille, auton perään, kanoottiretkille 2 tai 3 hengen kanssa, jolloin painoa voi jakaa sitten muille, niin oikein hyvä. Ja sitten katsotaan ne maakiilat, eli niitä oli 24 kappaletta ja ne on semmoisia Y-muotoisia, eli ei mitään pilipalikiiloja. Telttanaruja 8 kappaletta. Ja siinä varmaan ne tärkeimmät speksit. Varmaan tulee jossain vaiheessa hankittua tähän kamina. Oltaisiin joku titanikamina, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. Mutta seuraavaksi voitaisiin katsoa, että miltä tämä näyttää, kun laitetaan tänne makualusta, iso makualusta, 2-metrinen, vaikka se 220 senttiä pitkä ja makupussi ja muuta, niin katsellaan sitten, että miltä tämä näyttää. Tässä on nyt toi tilaamani maavaate myös asennettu ja se oli helppo laittaa, koska klipsit
molemmissa päissä on koodattu oranssilla ja ne pistetään oranssiin vastakappaleeseen tuolla teltan puolella sitten. Tässä on nyt, siis asentuu näin ja tähän jää tähän keskelle tämmönen V-muotoinen kohta sitten, missä voi pitää sitä kaminaa. Tai sitten tähän voi laittaa vielä lisää maakangasta, vaikka DDn maavaate ostaa sen, ei maksa paljon, pistää tähän, jos haluaa kokonaan tämän maan sitten peittoon täältä. Ja tossa on nyt Amokin Fjoll, ei kun minkäköhän, tää oli joku Winterlight XL-versio, ei se Fjoll ollut, kun Amok Winterlight XL, eli toi 2 metriä pitkä makuualusta, oliko se 80 senttiä leveä, menee heittämällä tohon, ja tänne jää vielä kahdelle henkilölle ainakin tilaa. Jos tämän pistäisi tämän kaminan paikan tästä vielä peittoon, niin tämä menisi kevyesti heittämällä se ehkä jopa 4 sitten yöpyjää. On todella tilava tämä Gamme 4:nkin. Loppuyhteenveto. Eli alkujaan oli mielikuva semmoisesta laadukkaasta teltasta, jossa yksityiskohdat on mietitty loppuun asti. Ja kaikki videot, mitä näin tästä, niin tuki sitä käsitystä. Ja nyt kun sen on pari kertaa itse koonnut ja sitten purkanut ja vietetty aikaa siellä perheen kesken, niin mielikuvat vastaa todellisuutta. Eli todella laadukas kokonaisuus. Mä itse ostin tämän perhetelttailua varten ja pitkään mietin erilaisia vaihtoehtoja ja kaikki vaikutti enemmän semmoiselta pilipaliratkaisulta, mutta sitten kun jossain törmäsin tähän Nortenttiin, niin ajattelin, että tossa on meidän käyttöön sopiva teltta. Ja siltä se tuntuu edelleen. Matkan varrella tulee varmaan videoita sitten meidän erilaisilla retkiltä, erityisesti kesäisin. Kiitos kun jaksoit katsoa ja palataan seuraavassa videossa.